Minua innostaa kristinusko rakentavan uuden politiikan lähteenä. Haluan auttaa toisia, toimia yhteiseksi hyväksi. Olen Terho Nikulainen kristillisdemokraattien Helsingin piiristä. Äänestysnumeroni on 213. Köyhyyden ja syrjäytymisen ottamalla keskiöön esimerkkejä, jotka eivät puhuttele nykypäivänä, kun eletään tieteen valta-aikaa. Suomi on kovin maallistunut arkisissa toiminnoissaan. Uskovaa katsotaan vinoon täysin aiheetta. Kuka tahansa kadulla kulkeva voi olla uskis, mikä ei ilmene ennen kuin hän alkaa puhua aiheesta. Hengellinen olopiiri on läsnä koko ajan, eikä sitä voi todentaa tieteellisin menetelmin. Siksi puhutaan uskosta. Tämä ajattelua politiikkaan ja toimin ilman sidonnaisuuksia. Lisäksi jokainen kirja on kokonainen maailma ja vielä enemmän.